Ja siitä kun lähtee ylivoimaveneellä pyörimään, kyllä lähtee. Malkin jättää Kovalchukille. Malkki liukuu neliön keskelle, liukuu takatolpalle. Kovalchuk odottelee, että mistä pääsisi syöttämään tai laukomaan. Suomen neliö on erittäin tiivis niin kuin pitääkin ja purkukiekko on huono. Viivalta sen palauttaa Ovetškin. Venäjä pelaa näköjään neljällä hyökkääjällä. Maalin edessä on kova tilanne. Kukkonen peittää tämän tilanteen ja sitten kiekko on pelaaja jaloissa. Ei onnistunutkään Gončar. Suomen kaksi huonoa purkua ja Venäjä tulee maalille ja tekee maalin. Näin se menee ja Ilja Jevgeni Malkin maalin tekijänä. Tässä ei tosiaan riemua kauan riittänyt. Kaksi tilannetta, josta Suomi olisi voinut purkaa, se ei onnistu. Ja niinpä Jevgeni Malkin ajassa 8.36 iskei Venäjälle 1-0 johdon. Tarkalleen 8.36 maalintekoaika Jevgeni Malkinin 16 maali Venäjän maajoukkueessa. 42. maaottelu tälle tämän kauden tulokkaiden ykkösmiehelle NHL:ssä. Malkin aloituksessa Ovetškin täydentää tätä ryhmää. Laamanen suomalaispuolustajista. Hänen kimpussaan sekä siellä Malkin, Kovalchuk että myöskin Frolov, Ovetškin, Kovalchuk. Ja jälleen seurataan sitten, miten tämä taidokas yhdistelmä tekee siellä ja miten leijonamiestä pystyy nyt pelaamaan tiiviin. Alivoima 4 on nimittäin 2-0 tähän vaiheeseen, niin se on tietysti olisi aika hurja tuomio Laamanen edessä. Siinä oli Kovalchukilta hätäinen ratkaisu. Sitten päästäänkö keskellä? Päästään jopa karkuun! Hentunen polkee karkuun ja tekee maalin! Jukka Hentunen alivoimalla karkuun! Ja siellä on 12.06 pelattu ja Hentunen niittaa sellaisella menolla. Siinä ei maata mitään. Gončar vaikka huitoo. Ja Hentunen niittaa turnauksessa neljännen maalinsa. Peli on 1-1. Sitten vajaa 5 minuuttia enää jatkoaikaa jäljellä. Radulov aloituksessa kiekko Suomen joukkueen haltuun. Nyt ei ole Leijonamiestä päässyt pitkään aikaan hyökkäämään. Nyt pitää päästä hyökkäämään. Ja näin se vain on, että niin kuin pitää ollakin. Koistinen on saanut vakuuttavasti myöskin peliaikaa tässä jatkoajalla. Ja Koistinen tulee sieltä keskeltä. Ihan niin kuin mies olisi ollut arvokorttuturnauksessa vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Sekä tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu sinne Mikko Koivulle. Ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Ai, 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 ai! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivu lyö Suomen finaaliin! Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen ensikertalainen lyö kiekon päätyyn. Ja Mikko Koivu tulee sinne. Mikko Koivu tulee sinne ja iskee Suomen loppuotteluun. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Ja katsokaa vielä kerran Tuomo Ruudun taistelu. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Milwaukee-puolustaja Ville Koistinen tuo kiekon kuin ei mitään hyökkäysalueelle. Tuomo Ruutu, Mikko Koivu ja nauttikaa kotikatsomo, nauttikaa! Siellä on! Suomi on finaalissa!